sanoa, että suomalaiselle ihmiselle se rantasauna nyt on ylipäänsä jo semmoinen niin omalaisessa elämys. Että meillähän on Lammenrannan tontit on sikäli hauskoja, että mä olin itsekin sanonut, että ne on ainutlaatuisia tontteja, missä ollaan järven rannassa merinäkymin, eli muutamissa noissa on tällaiset merinäkymät. Ja sitä myöten tietenkin nuo Lammenrannan saunat on aika hyvin aukotettu niin, että sieltä sitten lauteilta myöskin katsellaan tuonne Lammelle ja merellekin. Että se nyt on jo omanlaisensa niin kuin tarina se, että siitä saa ne näkymät sellaiseksi, mutta yleisesti ottaen niin on niissä saunoissakin makeit juttuja, että mä olin iloinen siitä, että kun ensi alkuun näytti, että meille tulee kaikki saunat esimerkiksi ihan tummia, niin nyt lopun kaiken, niin meillä on muutama aivan vitivalkoinen, siis ihan vitivalkoinen sauna, että se on tosi hauskaa. Sitten tuossa Lammenrannasta löytyy, esimerkiksi Salmenpohjasta löytyy mun mielestä aivan oivallinen ratkaisu, on liimapuupalkista, mikä on niin kuin kuluttajan kukkarolle hyvin ystävällinen vaihtoehto, niin liimapuupalkista tehty kaikki saunan lauteet ja pukuhuoneen ratkaisut ja sitten haettu siihen aika makea harmaa väri. Plus, että siinä rantasaunassa on myöskin ihan mielettömän hieno pukuhuoneen seinä. Eli siinä on ihan semmoinen niin kuin kuluttajan vinkkeli hyvä vaihtoehto. Sitten tuossa Lammenrannassa myöskin Villan merengueessa on yhden haapavetisen kirvesmiehen käsin haavasta veistämä saunan lauden ratkaisu, ja se vaan on ihan käsiin kosketeltava ihana. Ja sitten harmillisesti niin sä et saa tähän mitenkään tämän kameraan tai tähän juttuun välitettyä sitä tärkeintä parasta asiaa, että sellainen ihan tuore sauna, missä on esimerkiksi vaikka lämpökäsitelty haapaa, mitä sitäkin löytyy täältä paljon, niin ennen kuin siellä on saunattu kertaakaan, niin se tuoksu on niin maailman hieno. No siis tuntui siltä, että muutama vuosi sitten niin kaikki saunathan oli pikimustia, että olisiko ollut Kuopio asuntomessut, se oli hyvä, kun me mentiin sinne ja sovittiin, että otetaan saunasta paljon kuvia, tehdä remontti. Ja sitten kun mä olin suurin piirtein 9 ensimmäistä kuvannut, niin mä ihmettelin, että eihän mulla ole mitään muuta kuin samanlaisia mustia saunoja. Että siinä mielessä mä olenkin iloinen siitä, että tänne tuli tosi iso kombinaatio niitä erilaisia kaikki juttuja. Että näiden perusteella mä en voi mitenkään sanoa, että onko vaaleasauna pop, vai onko ihan tuumasaunaa pop. Mutta ehkä mä nyt kuitenkin sitten kallistuisin siihen, että tämän näkemäni perusteella, mitä täällä on, niin meillä on kumminkin ehkä pikkusen enemmän lähdetty hakemaan sitä vaaleutta. Ja myöskin niin, että saattaa olla, että on sauna petsattu tai muuten käsitelty tummaksi, ja sitten on ihan vaaleat lauteet esimerkiksi. Että jos mun nyt pitäisi antaa niin kuin 10 pistettä ja 4/10 niin kuin vaaleatumma, niin mä sanoisin, että vaalea saa 8 ja tumma saa 7.